خش ثلاثة ودا اوكي وش مو بتاعنا ستة ودا مونا اما تيارا يوكو لها بياتوها بيان ايه ايتيا يلا ما كالكيولي مرس تورها فاسكا lapsi. Ylipäätänsä huolettunut. Ajatuksia. Vähän liian twisted. Yleensä bisse. Sol tai korona. Kiitos, että mä oon ollut hyvä ihminen. En mä tiedä, kyllä mä oon ihan hyvä tekee makaronlaatikko. Äiti resepti. Alain suu. Kaikkea tosi tyhmää. Käyttäytyy vaan tosi tyhmästi. Menetään hallin. Aika. Olet kaunis. Olet ruma. No näpistänyt yhden karkin kaupasta ja joutunut poliisiasemalle sen takia. Joskus pienempänä. Tällä hetkellä Oasiksen Stand By Me. Semmoinen, että mä oikeasti luulen, että mä kuolen. No tossa puoli vuotta sitten oli viimeis varmaan. Vähän toluus. Luonnollinen euforian tunne. Siitä, kun esimerkiksi saa tehtyä vaikka joku hyvä biisin tai jotain vastaan. Puolelta vasta myöhästiin, haha. Ei ollut emojeita. Usne. Bossoradio taajuus. Äsken kun mä juoksin metroa, tulin tänne. Siitä kun kuin pommi tänä aamuna. Kaikki on mahdollista, jos sen pystyy kuvittelemaan. Mä en muista milloin, mutta se oli ison omenan sisäänkääntien ulkopuolella keskellä aamupäivää.